Vaara kun uhkaa tai jokin huolestuttaa, silloin äänen huudan nimeäsi. Tule Tabaluga, sua tarvitaan. Tule pelastamaan meidät, pulaan muuten joudutaan. On tuolla Arktos kavereineen, se kyllä tunnetaan. Hän maailman tahtoo muuttaa ja tehdä siitä jäävuoren valtavan. Hei Tabaluga, kohta olet aikuinen. Jatka harjoitusta ja pian teet matkaa, vaikka kuuhun asti lentäen. Rakas Tabaluga, sua tarvitaan. Hyvä Tabaluga, yhdessä me onnistutaan. Suuri pilvi. En ole eläessäni nähnyt näin kauniita kasveja. Ja kuinka ihanilta nämä kukkaset tuoksuvatkaan. Sehän on valtava. Ja hassun värinen. Ihako totta? Mitä sinulla on siellä, Tabaluga? Jotenkin kaikki täällä näyttää aivan erilaisilta kuin muualla viheriämaassa. Aina tullessani tänne minä tunnen ilmassa jonkinlaista outoa taikaa. Se on vain tämä tuliperäinen maa-aines. Tuohan on ihan tavallinen toukka. Sellaisen näkee kaikkialla tämän vuoren ympäristössä. Nyt alkaa riittää! Ensin tämä pitkä korva arvostelee minun kokoani, ja sitten tämä vihreä hirmuisuus sanoo, että minä olen hassun värinen. Ja nyt tuollainen tavallinen puutarhamyyrä kutsuu minua tuiki tavalliseksi. Voi anteeksi. Katsos, minä ja Happy ei olla koskaan oltu ennen täällä. Turisteja! Tule, Tabaluga. Juostaan kilpaa huipulle. Kraateri on vaarallinen paikka. Hei, Tabaluga, muista, että lentämistä ei sallita. Pian pysäyttäkää heidät, minä seuraan niin pian, kun jaloistani pääsen. Varovasti! Hei, katso! Apua! Kiitos. Minä en edes näe pohjaan asti. Kuinkakohan syvä se on? Pitäisiköhän minun lentää alas katsomaan? Ei, et saa tehdä sitä! Se on aivan liian vaarallista. Vanhat tarinat kertovat, että tämä tulivuori purkautuu vielä joskus. Minä en näe minkäänlaista eloa. Kuulitteko te sen jylinän? Minä sanon vain, että tämä tulivuori ei pidä tunkelijoista. Älä pelkää, Bigby. Me olemme juuri lähdössä. Mutta katsokaa, kuinka upealta viheriämaa näyttääkään täältä katsottuna. Olen kurkkuani myöten täynnä sitä lohikäärmettä. Näyttäkää nyt jotain mielenkiintoista. Kuten esimerkiksi miltä viheriämaa tulee näyttämään, kun olen toteuttanut viimeisimmän suunnitelmani sen tuhoamiseksi. Se olisi Kristallipallo näyttää tulevaisuuden vain halutessaan. Siinä tapauksessa sen on parasta haluta juuri nyt, tai joutuu kierrätykseen. Odota! Minun sallitaan kertoa sinulle, että sinun suunnitelmasi johtaa mahtavaan imperiumin aivan tuossa kynnykselle. Kynnykselle! Ja sitten se tarvitsekin enää pikku tönäisyn. Se on tietysti aivan sinun valinnassasi. Mainiota! En aio pilata iloani pyytämällä ennakkoesitystä. Sen sijaan pyydän kristallipalloa näyttämään, kuinka suunnitelmani edistyy juuri nyt. Kristallipallo tottelee isäntäänsä. Lumilingot ovat jo saavuttaneet viheriämaan rajan.
Suuremoista! Pian ne valmistautuvat tulitukseen. Oi ei, katso, hehän viskovat niitä kasan päälle pölvästi. Eivätkö he tiedä, että ne on täytetty minun salaisella yhdisteelläni? Varovasti idiotit, se räjähtää. Eivät he kuule sinua, Arktos. Minä tiedän. Oi, taivaan kiitos! Olisi ollut hirvittävää yhdisteni tuhlausta, jos tuo koko keko olisi räjähtänyt. Huomaan, että paikalla kaivataan kovaa komentoa. Noutakaa Arkto-alukseni! Oi, täällä tuntuu paljon turvallisemmalta. Mutta minä haluaisin edes kurkistaa kraatterin pohjaa. Minä olisin nähnyt sen hyvinkin läheltä, ellei olisi saanut minua kiinni. Kenes heidät on säikäyttänyt? Hei, katsokaa tuota pilveä! Onkohan sieltä tulossa myrsky? Tuo ei kyllä ole myrskypilvi. Sitä sietää tutkia lähemmin. Tavataan Nessajan luona. Ole varovainen, tule pian takaisin! Ai täällä on jo alettu toimiin ilman minua. No kun nuo vartijat olivat niin innokkaita, ettekä te kieltäneet. Kerrankin saavat jotain hyödyllistä aikaan, ja heille tekeekin ihan hyvää laittua hieman. Katsokaa kuinka rivakasti se sujuu. On aina hyvin palkitsevaa nähdä uusi todistus teidän neroudestanne. Joo, tiedetään. Uusi salainen yhdistelmänne on epäilemättä oikea taidon näyte. Luonnollisesti. Pian koko viheriämaa syöksyy ikuiseen pimeyden verhon ja talven kylmät kourat sulkevat sen syleilynsä. James, oletko lukenut kirjaani Ylevän sanavaraston hyödyt? Kuinka arvasitte? Näihin maisemiin mahtuu vain yksi nero. Pitäisiköhän jäädyttää sinut? Ei, olkaa kiltti. Teidän jäisyytenne. Katsokaa takananne. Missä? Tuolla, ylhäällä taivaalla. Anna kannettava teleskooppini. Ja jos yrität huijata, niin päädyt tuplajäihin. Kuka olisi uskonut? Sehän on taas se tunkeleva lohikäärme. Huomio! Uudet määräykset! Näettekö tuon vihreän limanuleeskan tuolla ylhäällä? Tämä ei näytä hyvältä, Happy. Pehmotötteröt sille joukolle, joka osuu häneen. 5 pehmotötteröä. Oi kohmeus, kuinka antelias. Kuka tässä mitä 5 on puhunut? 1 tasan heille kaikille ja katsokin, että se on pieni annos. Minä arvasin, että Arktosilla oli jotain tekeillä. Oi, katso kuinka mustia ja paksu se on. Ja jäinen! Oi, minun korvani jäätyvät. Nyt on jo parempi. Tiedätkö sinä, että sinussa on keskuslämmitys? Totta kai. Kaikkien lohikäärmeiden sisällä palaa. Wow! Tuli! Juuri noin! Anti mennä! Aika häipyä! Antakaa paukkua suoraan kohti! Ai. Ja taas ohi! Nopeammin vätykset! Hän pääsee karkuun! Pääsi karkuun, idiootit orlohot! Oi itku. Kukaan ei saanut pehmotuuttia. Totta! Jokaisessa pilvessä on kultareunus, vai pitäisikö sanoa sysimusta? Oi, sen pilven ansiosta näyttää kuin täällä olisi talvi. Noiden halla tappaa kasvit. Järvikin on jäätynyt. Mennäänkö liukumaan? Ei meillä nyt ole aikaa. Katso, Nessa, tuolta he tulevat. Toivottavasti hän ei mätkähdä jäälle. Yksi pikku liuku ei vahingoita ketään, Tabaluga. Oi, minä arvasin tuon. Hurraa! Hienoa, Tabaluga! Sinä se jaksot riemastuttaa meitä kaiken tämän synkkyydenkin keskellä. Mutta mitä Arktosille kuului?
Onko tuo pilvi hänen tekosiaan? Totta kai! Että sinä voisi puhaltaa sitä tiehensä lieskoilla sitä Baluga? Niin. Ehkä jos Tabaluga olisi yhtä kookas kuin Tyrion. En voi sille mitään, että olen näin pieni. No et sinä nyt niin pienikään ole. Saattaisi olla toinenkin keino, mutta se on vieläkin vaarallisempi. Ei minua pelota. Mitä minun täytyy tehdä? Tulivuoren kuumuus saattaisi hävittää tuon pilven. Meidän on suostuteltava se purkautumaan. Kuinka minä saisin sen purkautumaan? Niin. Kuinka? Et sinä yksinäsi sinä onnistukaan, mutta vanhat tarinat kertovat muurahaislajista, joka tietää tulivuoren salaisuudet. Jospa me löytäisimme heidät ja saisimme heidät suostuteltua auttamaan meitä. Se on helppoa. Muurahaiset ovat minun ystäviäni. Muistathan, kuinka Tabaluga auttoi kuningatar Lisbethia ja hänen kansansa? Tietysti, mutta nämä muurahaiset ovat hyvin erilaisia kuin jotka Tabaluga tapasi. Vielä tänäkin päivänä tulivuoren voimat saavat sen huipulla elävät otukset näyttämään ja tuntumaan hyvin erilaisilta. Sanoin, että sillä on taikavoimia. Tarinan muurahaiset ovat kookkaampia ja sanoisinko mystillisempiä, sillä ne elävät syvällä tulivuoren sisässä, lähellä sen voimien sydäntä. Niin syvällä tulivuoren uuminen kätkössä, että siellä ei kukaan tästä maailmasta ole uskaltanut käydä. Siellä on linnake, jota vartiojoukko sotilasmuurahaisia. Ne eivät paljoa perusta maanpäällisistä He riitoista. veisaavat Arktosista. He omistautuvat täysin kuningattarelleen. He sekä rakastavat että pelkäävät häntä. Miksi he pelkäävät häntä? Koska ainoastaan hän tietää tulivuoren salaisuudet. Hänen käskystään se alkaa syöstä tulta ja sulaa laavansa yläpuolisen maailman päälle. Ja nyt minä kerron teille, mitä teidän pitäisi yrittää tehdä. Mennä alas kraateriin, etsiä niiden sotilasmuurahaisten salainen linnake, jonka olemassaolosta ei ole minkäänlaista varmuutta. Suostutella kuningatar aktivoimaan tulivuori taikavoimillaan. Olettaako Nessa ja meidän tosiaan tekevän tuon kaiken? Minun, ei meidän. Älä nyt taas aloita. Minä lupasin ottaa sinut mukaani sillä ehdolla, että sinä odottelet ulkopuolella, joten se siitä. Mutta minähän jäädyn. Katso nyt kuinka jäässä se on. Sinähän olet lumijänis. Huops. Wow! Minähän sanoin, että se on jäässä. Jokin pisti minua. Uskomatonta. Niinkö? Ei se höpsö, vaan tuo valtava muurahainen. Käy vain uudestaan kimppuun, jos uskallat. Tabaluga istui sinun päällesi ihan vahingossa. Onneksi lohikäärmeiden nahka on paksu. Kuinka sinä uskalsit istua prinssi Igorin päälle? Mokoma laukkaus kostetaan. Hei! Taistele, pelkuri. Wow! Wow! Oi, toivottavasti hän ei loukannut itseään. Missä minä olen? Minun miekkani. Tässä. Kiitos. Loukkasitko itsesi? Minun jalkani. Luulee, että se on poikki. Meidän on löydettävä jonkinlaiset tikut sen lastoittamiseksi. Ja tämä saa käydä siteestä. Voi ystäväni, jättäkää minut kuolemaan. Ei katkenneeseen jalkaan kuole. Minä en selviä tästä äkillisen pimeyden myötä saapuneesta kylmyydestä. Minä annoin sinun jäädä henkiin, koska olin jo kylmyyden heikentämä. Sinä taidat pitää lämmöstä, Igor. Siksikö, koska asut tuon tulivuoren sisuksissa? Mistä sinä arvasit? Minä olen Tabaluga, ja tämä tässä on Happy. Meidät on lähetetty etsimään sinun heimoasi. Me haluamme sinun kuningattaresi aktivoivan tulivuoren ja tuhoavan tuon kamalan pilven. Uskon kuningatar äitini kyllä pystyvän siihen. Sinun äitisikö on kuningatar? Meidät on pelastettu. Minun on lennetettävä hänet kotiinsa bussissani. Minun lienee sitten parasta odottaa täällä. Yksinäisikö? Eihän toki. Mutta ettehän te molemmat mahdu sinne yhtä aikaa. Siinä tapauksessa minä en tule. Älä minusta huoli. Lumijänikset pitävät kylmästä. Minä jään tänne. Minä jään myös.
Voi ei, tuo näyttää kyllä liian kapealta läpilentämiseen. Tiukkaa tekee. Hei, onko täällä ketään kotona? Hei, päivää! Päivää? Hei, älkää! Hei, minä kaadun! Meidän valtakuntaamme tunkeutumisesta seuraa kuoleman rangaistus! Älä sinä jatka enää, vaan näytä minulle suunta. Sinun silmäsi on sidottava, sellaiset ovat säännöt. Enhän minä voi kantaa sinua silmät sidottuna. Missä se salainen sisäänkäynti on vai haluatko sinä jäätyä tänne ulos? Tuolla! Salainen polku, joka johtaa minun kansani salaisille maille. Ai, onneksi satun olemaan näin pienikokoinen. Minä en usko sinua, lohikärme. Minun poikani ei ikinä antautuisi. Ei hän antautunutkaan, ymmärrättekö? Mutta hän tarvitsee apua. Me olemme kuulleet Arktosin pahoista teoista, mutta ehkä sinä oletkin hänen liittolaisensa. Ehkä se oletkin sinä, joka toi tuon ikuisen pimeyden yläpuolisen maailman. Petturille! Hei, enhän minä ole mikään petturi. Hiljaa, lohikärme! Teidän korkeutenne, prinssi Igor! Seis, äiti! Nämä pelastivat henkeni! Oletko sinä kunnossa? Olen, entä sinä? Onko se totta? Kyllä, äiti! Päästäkää heidät! Hurraa, lohikärmeelle! Tuota kammottavaa pilveä ei kyllä nujera mikään. Meidän on luotettava Tabalukaan. Minä luotakin, mutta minulla on niin kylmä. Kiitos, Rubi. Täällä menee jatkuvasti. Katso nyt, mitä neroutta! Oi jäisyys, enemmän kuin neroutta. Totta! Ja se tunkeileva lohikäärme ei mahda mitään! Minä en uskonut sen kuningattaren tekevän tuota. Mutta hän teki. Kiitos Igorin. Ja sinun? Sinä vakuutit hänet Arktosin pahansuopuudesta. Mitä nyt? Ette kai saa pehmojäätelöstänne vatsanpuruja. Tolvana jotain on meneillään! Katsokaa, oi jäisyys! Tulivuori purkautuu. Roska, tarvitset silmälasit! Kuinka se uskaltaa? Minun ihana pilveni! Seis! Lopeta heti! Seis! Seis! Se tekee lopun ihanasta pilvestäni! Pilalla! Teidän huurteisuuteenne katsokaa tuhkapilviin! Herjama on mennyttä, kunhan tuo laskeutuu sen päälle! Mutta sehän suuntaa tänne päin. Kokmeisuus. Ihastuttava pilveni! Tämän he saavat maksaa! Minähän varoitin sinua, Arktos. Hurraa, muurahaisten kuningatar! Viheriämaa on turvassa! Kyllä on ihanaa, kun on niin lämmintä! Mikset sinä juhlit, Tabaluga? Tuo tulivuori. Kuningatar varoitti, että kun se kerran on herätetty unesta, se saattaa jatkaa purkautumistaan. Mutta sehän on jo rauhoittunut. Vihdoinkin! Tämä on Viheriämaan loppu! Jäisyys. Minä uskoin aina unelmaani! Oi!
Tämä maailman tuhonoma. Pelasta meidät, oi kohmeisuus! Minuunko tässä täytyy kaikki tehdä? Odottakaa minua, oi jäisyys! Koneet toimintaan! Jäädyttäkää tuo tulivuori! Nopeammin, nopeammin! Jatkakaa, se toimii! Sitä minä en epäillyt hetkeäkään. Tuuli seis! Voi kohmeus, en tiedä mitä sanoa. Te pelastitte meidät. Niinhän minä teinkin. Arktos luulee olevansa hyvinkin nokkela sammutettuaan tulivuoren. Odotahan, kun hän kuulee pelastaneensa viheriä maan. Voi toivottavasti ne muurahaisraukat ovat kunnossa. Siitä minä juuri ajoinkin ottaa selvää. Katso! Tuo on varmaan sulanutta lunta. Hei, hei, hei! Ovatko kaikki kunnossa? Kyllä, laava tuki kraaterin ennen kuin vesi ehti linnakkeeseen asti. Mitä kuningatar sanoi? Hän on haltioissaan. Meillä ei ole koskaan ennen ollut tarpeeksi vettä. Sehän on kristallinkirkasta. Ja lämmintä. Keskuslämmityksen ansiosta. Minä aion mennä uimaan heti kun jalkani on parantunut. Sinulla näyttääkin olevan siellä runsaasti seuraa. Mitä jos muurahaiset tulevat ja sitovat heidätkin, kuten he sitoivat sinut, Tabaluga? Ei. Äiti sanoi, että mekin kuulumme nyt Viheriämaan asukkeihin. Kaikki ovat tervetulleita. Minä tiesin, että tästä tulisi turistipyydys. Sä lajisi oot viimeinen, lohikäärme ainutkertainen. On vielä paljon opittavaa, mut huolta et nyt kantaa saa. Arktos jää maailmaan, tietää vahva susta tulee kerran. Ja niin, Tabaluga muista tää. Hän kerran meidän taakse jää.